doing, man? We gonna kick a beat or what? We're gonna kick the beat. We're gonna kick the ill beat. Puoli tuntia menee sinne aamuunissa. Ettei kun käydä se päivärannan uimarannalla. Nyt se on sitten niin johonkin marraskuun asti auki, että sitten pitää alkaa tekemään itse avantoa tai käymään jossain muualla. Niin, sitä tarkoitan just. Täällä on kahdenlaisia reittejä. Tää on exhibition. Näkö palautuu pikkuhiljaa, kun huure häviää. Millikä päin se lähti? Mä en nähnyt yhtään. Mä ne veti toi. Oi. Tricky corner. Missä me ollaan, Maku? Nyt ollaan koirapuistossa. Onks tää pallo kiva? Häh? Häh? Sinne meni. Nätti keli. Aurinko paistaa. Lehdet lakaistunut. Aha, nyt sä toit sen. Hienosti. Hyvä poika. Tämmönen keltainen pallo on hyvä syksysin, niin se sulautuu niin hyvin tuonne lehtien väliin, että se on niin, niin helppo spotata, että missä se on. Jos tultiin tuosta koirapuistosta poikkeen. Siinä tapahtui sillä lailla, että no me oltiin siinä leikkimässä Makun kanssa ulkona, tai siinä koirapuistossa heiteltiin palloa. Ja, no sitten siihen tuli portille koiraomistaja kysyi vaan, että voiko tulla. Että, ja mä sanoin, että voi olla ehkä vähän huono, että hän on hyvin innokas. Maku siis. Ja hän sanoi, että no niin on tämäkin, että katsotaan miltä tuntuu. Ja niin kuin, tuli sisälle sitä saman tien. Ja, sillä oli perhoskoira, uros, 1,5-vuotias, eli sama ikäinen kuin Maku. Siinä tuli pieni heti semmoinen rähinä niin kuin molemmille. Tietysti toi Maku on huomattavasti isompi kokoinen, voimakkaampi koira, niin sitten tämän kaverin koira joutui vähän niin kuin alakynteen siinä. Ja no Maku on hirmu innoissaan, kun kuka tahansa heittää palloa. Et se oli siinä saman tien, kun tämä toinen omistaja yritti heittää omalle koiralleen palloa. Ja Maku lähtee sitten senkin pallon perään. Ja no, niin kuin siinä oli yksi asia, mitä pitäisi niin kuin jollakin tavoin ojentaa, että se Maku ei saa mennä toisten pallojen perään. Ja sitten tämän toisen koiran kanssa, niin siinä tuli heti taas kähinää jotenkin, kun ne rupesi haistelemaan toisia, niin sitten alkaa semmoinen ärimurina ja selätys, toinen on maassa. Se niin kuin loppui siihen, kun tämä toinen koira NS niin kuin alistui siihen alas. Maku oli siinä päällä edelleen. Mä aika nopeasti kyllä otin sitten niin kuin Makun pois siitä. Ja toisekseen sitten, kun tapahtuu tuommoinen tilanne, niin millä tavoin on paras hoitaa se tilanne, että koira ymmärtää, että hän on tehnyt nyt väärin. Mitä mä tein, oli se, että
mä nostin makun suoraan siitä pois. Asetin sen niin kuin minun eteen, käskin istumaan ja maahan. Niin, en ymmärrä. Mä en oikein ymmärrä tuota sosiaalista tilannetta niin kuin maku ja sen koiran kanssa, että mitä siinä edes tapahtuu. Okei, seuraavaksi sitten starttaamaan Vänärin talviuintikausi. Siellä pitäisi olla sauna lämmin ja pääsee saunomaan ja uimaan. Tämmönen mukava syksyinen aurinkoinen iltapäivä kelpaa uiskennella. Tää on hyvä, että täällä on pumppu käynnissä jo tähän aikaan vuodesta. Ei varmasti jäädy öisin. Ai vitsi, teki hyvää lihaksille varsinkin tommosen 3 tunnin pyöräilysession jälkeen, niin kylmä kuuma hoito jaloille, niin alkaa taas veri kiertämään vähän eri tavalla.